No niin. Seppo Lehto osti Rustica Pepperoni Calabrese City Market Pirkkalasta Balmruthin tieltä. Ja tästä ensimmäinen tämmönen pala. Niin, näkyykö tässä kameralla? Tuli pizzan palasta hiusta mukaan. Rustica pizza 540 grammaa, pepperoni 4,89 € ja tuossa karva pizzasta. Joten sanoisin, että ei ollut oikein työlinjalla tehtyä pizzaa, Otker, mikä tää on, että otan yhteyttä teihin ja toivon kunnon palautetta ja korvausta tästä. Tässä kun katselin illalla televisio sunnuntai-iltana kello 19 pintaa ja pizza on ostettu tässä 17.22 eli noin puolitoista tuntia sitten ja uuniin sen laitoin ja lopputulos oli karvainen. Hampaiden väliin tuli, tästä nyt tiedä onko tämä miehen vai naisen karva, mutta pitkää karvaa ja itselläni on, kuten näette, niin lyhyet karvat, ei ole noin pitkät karvat. Että reklamaatiota tulee nyt YouTuben ja Facebookin kautta, että kompensaatiota odotan. Kiitoksia.